Seuraavaksi tehdään hollandaise. Hollandaisiin tarvit sitruunan mehua ja keltuaisia sekä voita. Voi kannattaa sulattaa etukäteen miedellä lämmöllä, jolloin hera painuu pohjalle ja me käytetään vaan se kirkas päällä oleva osa. Keltuaisten joukkoon puristetaan sitruunan mehua. 4 keltuaista, 200 grammaa voita, puolikkaan sitruunan mehu. Sitten vatkataan tämä kuohkeaksi vaahoksi vesihauteen päälle. Nyt on keltuaista sitruunasta tehty tämmönen kypsennetty paksu tahna, johon lähdetään huoena nauhona lisäämään sitten voisulaa ja saadaan täydellinen hollandaise. Ja vinkkinä kannattaa laittaa vaikka märkä rätti tähän pulhon ympärille, niin se pysyy paikalla silloin kun vatkataan. Mulla on tässä 4 keltuaista, ne ottaa vastaan 200 grammaa voita, eli nyrkkisääntönä 1 keltuainen, 50 grammaa voita. Ihan ohuena nauhana koko ajan vatkaten, jotta saadaan tämä voi emulsoitumaan tänne kypsennettyihin keltuaisiin. Tässä ei kannata hätäillä, vaan tehdä ihan rauhassa, ja jos on kaveri, niin voi tehdä yhdessä, toinen kaataa ja toinen vatkaa. Ihan loppuvaiheessa kannattaa katsoa, että meneekö kaikki voi vai säätääkö lopulla sitten se oikein paksuudet. Nyt on hollandaise valmis. Tarkistetaan vielä suola ja tarvittaessa lisätään sitruunan mehua. Ihan pikkunen suola. Happo on aika hyvä, niin ei tarvi yhtään lisätä, vaan se annetaan nyt hetki levätä ja voidaan kasata sitten annos.